Nice. Hei, tervetuloa. Mä oon Pussilan Päivi ja Leena Kangas ja me esitellään teille 5 viimeistä vuotta Pikisestä polusta teoskuvin ja varoitan jo nyt, että kuvia on todella paljon. Yritän pitää semmoista hyvää tahtia kuitenkin. Ja Leena kertoo ensin vähän yleisesti Pikisestä polusta. Kuuluuko mun ääni ihan hyvin? Okei, niin tästä meidän Pikisestä polusta, eli niin kuin me sanotaan piposta, semmoista, että tämä eka kerran järjestettiin 2019 ja joka kesä ollaan sen jälkeen tämä Pikinen polku ympäristötaiden näyttely täällä Pikisaaren rannoilla ja metsiköissä pidetty, eli tulevana kesänä on vuorossa 6. pipokesä. Ja me lähdettiin liikkeelle ihan niin kuin tuon vanhan villatehtaan niin kuin talon väellä, että oli niin kuin oman talon taiteilijoita ja sillä tavalla mentiinkin useampi vuosi. Ja sitten vähän ollaan laajennettu sitä kuviota, että on voinut olla niin kuin työpareja ja niin kuin sen meidän tuon työhuoneyhteisön ulkopuolelta tulleita tekijöitä. Ja tämä niin kuin jatkuu. Siis tämähän oli hyvin tarkoitushakuinen tämä meidän pipomme synty tai syntysyyt, koska se perustettiin aika paljon sen vuoksi, että me haluttiin niin kuin kiinnittää huomiota ja suojella sekä tätä Pikisaarta että myös tämän Pikisaaren taiteilijayhteisöä niiltä monenlaisilta muutoksilta, mitkä niin kuin tätä idyllistä saarta täällä keskustan reunalla niin kuin jotenkin yrittää saartaa. Niin kuin. Ja jollakin tavalla ehkä se tilanne jossain vaiheessa silloin jotain 6 vuotta sitten saattoi vaikuttaa vähän huolestuttavammaltakin, että miten tässä tulee käymään kaikkien niin kuin niissä muutossuunnitelmassa, mitä tässä on, mutta jollain lailla niin kuin ehkä nyt on aika vakaa tilanne kuitenkin, että ei tässä aivan hirveätä hätää ole. Että ehkä siinä ajatus oli myös se, että Pikisaari nähtäisiin vielä vahvemmin semmoisena kulttuurisaarena versus, että tänne tulisi semmoista ihan business toimintaa. Että se oli ajatus, että nostetaan tätä vielä semmoisena kulttuurisaarena esiin. Onko muuta? Haluatko lisätä jotain? Ja sehän se taiteilijavetoisuushan tässä on ollut se vahva kantava voima, että Pikisen polun perustajat on kaikki itse kuvataiteilijoita ja se on lähtenyt taiteilijoiden omasta halusta. Joo. Ja nyt tietenkin kehitytään, kun ollaan mukana tuossa Oulu 2026 kulttuuripääkaupunkivuodessa, niin tämä seminaarikin on tavallaan vähän sellaista kohti kulttuuripääkaupunkivuotta kurottavaa toimintaa, jossa halutaan sitten muodostaa sitä vuoropuhelua eri toimijoiden, teidän kaikkien, meidän kaikkien kesken ja vähän laajentaa ja jakaa tätä meidän näkemyksiä ja kuulla teidän näkemyksiä ja kontakteja. Mutta ehkä myös semmoinen, että kun useampia vuosia ollaan tätä järjestetty, niin myös semmoista meidän omaa niin kuin sisäistä niin kuin tarvetta vähän löytää uusia näkökulmia. Että se oli myös aika vahva. Kyllä, tämä seminaarin yksi ajatus oli siis ravita meitä taiteilijoita, että tuoda uusia näkökulmia siihen ympäristötaiteeseen, että miten sitä voi tehdä eri paikoissa. Ja sen takia meillä on täällä näitä vierailevia taiteilijoita. Mutta mennäänkö me? Mennään eteenpäin. Ensimmäisenä täällä on Törmäsen Teikon Fuutioko vuodelta 2019 näyttelystä, eli tämä oli tuossa rannassa ja pleksilevyä ja hyvin perinteinen Veikon työ geometriaa neliöitä rakastavana taiteilijana. Se oli ehkä semmoinen tämän kokoinen. Sitten on Helena Kaikkosen Kosketuksessa ja noi on siis langasta mattolankaa, jota on kudottu oksiin. Sitten on Leena Kankaan Sinisen kahlaajan tapaus. Saat kertoa. Niin. Sinisen kahlaajan tapaus, Blue Wader Case.
se ei ollut mikään kiinteä työ, vaan se oli sellainen työskentelyprosessi. It was a working process in a certain point on the shore and lasted through the summer, koko kesän ajan. Ja työskentelin siis tuolla rannalla ja sitten eri tavoin piirtäen ja valokuvaten ja kaikkea sellaista. Ja sitten siinä on toinenkin kuva sieltä. Ja sitten lopuksi oli sellainen, pidin blogia, päiväkirjaa tavallaan, blog diary also, and then in the end I had a small exhibition or presentation at my studio. Työhuoneella oli sitten semmoinen pieni näyttely niin kuin kesän päätteeksi. Ja minusta oli tärkeää, että sulla oli ne kahluhousut, joiden kanssa Leena käveli tuolla rannalla. Mutta meillä on ollut siis Pikisessä polussa tämmöisiä niin kuin poikkitaiteellisia, vähän performatiivisia juttuja mukana melkein joka kesä. Semmoisia ehkä teoksia, jotka ei ole niin kuin konkreettisia teoksia, vaan ne on tapahtunut ja sitten on hävinnyt. Sitten on Jyrki Poussun nurkkatansseissa. Eli tämä teos on vieläkin tuolla pienemmän rakennuksen nurkassa. Vanerille tehty, tietääkseni. Sitten Raimo Törösen Oh Happy Day, joka oli tuossa Romakoselällä matalikolla miesten keltaisia kalsareita. Ja jotkut työt on tässä villatehtaan rakennuksissa aika tiivisti. Tämä on Lauri Rankan Kotilomeressä, eli siis puusta ja metallista. Laurilla on ollut tietty vakiopaikka tuolla seinällä, aina vaihtuvat työt, mutta varmaan moni ton rantatien ohikulkija on niitä kesilmin mittaan nähnyt siellä. Sitten on Sakari Matin Laurin Sydänsuru, ja tämä työ on myös siellä paikallaan. Eli Sakari teki tämän ihan tuohon betonipömpeliin sopivaksi, enkä mä tiedä, saako sitä sieltä pois. Sakke on siellä itse paikalla. Tässä on lähikuva sitten, eli se sujahti sinne koloon aika hienosti. Ja vielä ollaan siinä 2019 vuodessa, mutta ei enää. Sitten vuonna 2020 tässä on Törösen Raimon Jemmassa, joka on myös niissä betonirakenteissa. This is Raimo's hiding. This piece is also there, even though it's made in oil painting, it's still there. It's been for 4 years. Sitä on 4 vuotta ollut siellä ja se on siis kankaalle maalattu öljyväreillä. Ja se yhä on siellä. Yllättävän hyvin kestänyt. On se vähän haalistunut. A little bit fading, of course, but it's still there. Ja se oli aika hyvin kätketty, että sinä kesänä oli paljon ärsyyntyneitä kolunkatselijoita, jotka eivät löytäneet sitä lainkaan, koska ruohot kasvavat. Sitten on minun ja Raimon yhteinen haava, joka oli tuommoinen niin tietystä paikasta katsottuna muodosti viivan. Se on siis lakannoista tehty. Tässä näkee sitä, miten se on siihen puun ympärille kiedottu. Ja tässä kuvassa ihanasti muurahaiset rakasti noita, koska me laitettiin vähän vehnäjauhoa sinne veden sekaan, kun me laitettiin se kangas ja se kiristyi. Niin sitten muurahaiset. The ants loved it because we had some wheat flour mixed in water when we put these fabrics there so that they tighten up. So there were a lot of little ants who came. Sitten on Kari Södön Nurkanvaltaaja. Tämä oli tuossa Osaon rakennuksessa, joka nyt on purettu, se uusi rakennus. Tämä on mun To See or Not To See. Mulla oli noin 30 semmoista silmistä otettua valokuvaa, jotka oli paperille tulostettu. Ja sitten mä paperigraffitilla laitoin ne puihin. Ne oli pitkin sitä polkua. Nyt oli noin 30.
Ja ne oli nimenomaan koivuissa, koska koivuissa niitä silmiä on jo luonnostaan. To see or not to see, vai sanonko mä jos on. Sitten on Helena Kaikkosen Unohdetut. Unohdettu punainen. Forgotten Red is the English name. Ja Helena oli ton pystyy kuolleen rungon, mikä tulee taivana näkee, niin hän oli virkannut sen siis semmoisesta niin kuin maton kuteesta. Tai siis sille niin solminut ja virkannut. Veikko Törmäsen Dystopia. Say in English. And this is also, tämä on myös siis tuommoisessa rakenteessa, mikä täällä on. Mitähän sanotaan viritetty niin kuin tuohon rakenteeseen. Constructed to that thing. Wire. Yeah, and then Veikko also brought that water there. There is no water usually in that thing, but the water was part. Tässä on vain ripustuskuva tai kylttien pystyyn pistämiskuva ja planning to put signs. And Kari Södö is our sign maker. Kari on tehnyt meille kyltit ja miten ulko näy. Joo, tämä on minun eli Leena Kankaan Korilo. It was translated Basketeer. Ja se on tehty tuommoisista kierrätetyistä, käytetyistä koreista, tuolta kontista ja muutamilta ystäviltä sain. Made from recycled baskets. Meillä on aika pienet budjetit yleensä ollut näihin materiaaleihin, niin aika sille luonnikkaastikin lähtee menemään semmoiseen niin kierrätysteemoihin. Haluan kertoa tästä. Sitten meillä on tuona vuonna meillä oli tämmöinen pinjapolku, eli me valaistiin myös joitain töitä elokuussa. In this year we had some lights in some of the works. Ihan siis taskulampuilla, flashlights. Ja tää on Kirsi Muinosen kuu. Ja tässä oli myös semmoista maalia, oli Kirsti käyttänyt, siis ei Kirsi vaan Kirsti, joka on niin kuin valossa vähän niin kuin hehkuu, semmoinen, miksi sitä sanotaan? Neon värejä, niin. Ja sitten kun siihen laittoi taskulampuun, niin se hohti sieltä hienosti. Ja toinen pimeä työ on tämä Kari Södön. Mutta se oli aika semmoista vähän hankalaa niiden taskulampujen kanssa, kun ei ollut sähköä, niin sitten käydä niitä sammuttelemassa illalla. Tässä Jari Huhdan täällä Pohjantähden alla, I think it was under the Northern Star in English. Wooden sculpture. 2022. Ja tämä oli suurin piirtein, olisiko ollut tämän korkuinen, it's about this size, so it was not huge. Ja niiden betonipömpeleiden päällä. Sitten on Jyrki Toussu ja Sirja Erika Virpikarin. Nää mulla oli niin huono tulos. Se on rajalla. Borderline is the name. Ja tämä on myös siis tuolla seinässä yhä. It's still there on the wall. Ja tämä on jo sitä kesää, kun meillä oli tämä työparihomma käynnissä. Aivan. Eli niin kuin, oli useampiakin sellaisia. Joo. It was possible to ask somebody with you who didn't work at the wool factory. Sitten on minun kallo, skull, the stone which is there on the beach, and I covered it with paper and some
wheat flour glue. Se oli myös hyvin suosittu muurahaisten keskuudessa. Ja mun piti sitä muutamia kertoja jotenkin kesällä sitten vähän paikkailla, koska se auringossa kutistui ja sitten laajeni taas vettä satoja. Sitä jonkun verran käytiin pistelemässä, koska se ihanasti napsahti auki. Mutta ihan hyvin se siellä kesti, yllättävän hyvin. No, tämä on sitten vuodelta 22 edelleenkin. Siis, tämä on minun ja Opri Heikkisen yhteistyötä. Ja tämä on kimppu. Meillä oli 3 teosta silloin tehtiin noista käytetyistä tennispalloista. Se oli niinku materiaalina recycled tennis balls. Ja tässä on semmoinen paikallinen sidos, että me saatiin nuo pallot tuosta, niin kun tuolla on noita tenniskentät tässä saaren alueella, siis Oulun verkkopalloseura pyörittää niitä, niin sieltä saatiin palloja, aikamoinen lasti. Niitä on mulla vieläkin, että jos joku tarvii käytettyjä tennispalloja, niin voi kysyä. Joo. Sitten on Sakari Matilauri ja Ari Järvisen. Tämä oli niinku pelon silmät nimeltään, ja tuonne it's called Eyes of Fear in English. And you could see inside this big iron thing with the holes. And tämmöistä siellä sisällä oli tuona kesänä. In this summer, or that summer inside, it was looking like this, and this is a piece which has been changing. It's there, and they are changing the inner things every summer. Eli joka kesä siellä luultavasti tapahtuu jotain muutosta tuolla sisällä. Mutta Sakari, mistä toi kattila oli? Where is the... Romuttamolta. Sitten on Veikko Törmäsen ja Otso Törmäsen yhteistyössä hylätty. Relict. Was it relict? Abandoned or relict was the name. This is the old sauna on the other side of this building. Meillä on välillä ollut se pikinepolku vähän pitempi ja välillä vähän lyhyempi. The length of the path has been changing, and this sauna was with us that summer. Sitten on Helena Kaikkoselta ollutta ja on, has been and is, I think is the English name. Eli tässä näkee näitä betonipömpeleitä, mitä siellä on, ja Helena on laittanut sitten tätä, mitä se on se kulta? Lyöntimetalli, niin. So Helena has put these golden leaves over these constructions. Sitten on Kari Sydö ja Tuomas Korkalon yhteinen teos, Ylivaltaistui. Sitten on Helena Kankaansyrjän Tonttu. This is called Elf. Ja tämä on niitä harvoja teoksia. Meillä on 2 teosta, jotka on kokeneet karmeaa väkivaltaa tässä polun aikana. Aika vähän on ollut siis vandalismia tällä polulla, mutta tämä teos ja sitten eräs toinen teos on hajotettu ihan täysin. Ehkä tämä jotenkin ärsytti. This is one of the other pieces which have been vandalized very badly that summer, but usually everything goes well. We are not having very much vandalizing in our works during the summer, even though it's 3-4 months. But this was murdered totally.
Rage. Yes, with H. Sitten on Kirsti Muinosen pesä. It's called Nests. And siinä on siis pyöreä peili, joka heijastaa sitä lehmistöä, sen takia se on niin hankala sieltä nähdä. There is a mirror inside the tree leaves, so it's hard to see. And also she had been painting something on the mirror. Siinä oli myös maalattuna jonkun verran semmoisia oksa-aihioita siinä peilissä. Se sinne kyllä hienosti upposi, että tätäkään ei moni löytänyt sitten enää loppukesästä. It was quite hard to find in the end of the summer because the leaves were growing. Mutta oli semmoinen ehkä 70 senttiä, about this size. Nyt mä hoksautin teitä, että paljon on tauon kohdalla. Mä menen nopeasti tuonne loppuun asti, meillä loppuu aika. Tässä on Törösen Raimon pajukruunu. Willow crown in English. My time is up, so I'm going to go very fast. Lauri rakentaa, ripustaa. They are made of concrete. Nämä on siis betoniveistoksia, reliefejä. Sitten viime kesältä nopeasti muutamat kuvat. Pirjo Lempeän valoisia muistoja oli siellä niityllä. What was the English name? Luminous. Luminous memories. They were forming a triangle between the trees. Sitten on Anu Kolmosen Lähtevien laivojen satama, tämä oli se toinen teos, joka meidän polkujen historiassa on hajotettu. This was the other piece which was vandalized totally. And then I don't know why. Sitten mulla oli pieni konsertti, a little concert. This is my piece. Siellä oli siis 2 tuolia, jossa voi istua. There were 2 chairs where you could sit and listen to birds singing. Sitten oli tämmöinen kuusen kuuleminen Karoliina Niemelä ja Heikki Raudaskoski. Tuossa kuusen alla oli tuommoisia merkkejä, mutta se varsinainen, tai en tiedä oliko varsinainen teos, oli sitten kun meni tuosta QR-koodin kautta, niin siellä oli sitten tekstejä kuusesta, miten on niin kuin, mitähän kaikkia siellä oli, runoja ja kirjoituksia. Sitten meillä oli luonto-opastus, joita tulee myös tänä vuonna. Oulun Luontoliiton Oulu-osasto piti meille lintu- ja kasviopastuksia 2 kappaletta. Tämä on sieltä. Sitten oli Raimo Törösen ja Tuomo Kangasmaan lisäkyltit. Additional signs was the name. Heillä oli tämmöisiä kirjojen nimiä ja lintuheimoja. They had some name of the books and bird stripes in these signs along the path. Ja viimeisenä, mutta ei läheisimpänä, on Veikko Törmäsen keskipäivä 17.5.2023. Hei, se on just vuosi sitten! Otitteko te sen siksi? Ei. This was made... This is the photograph which was taken the 17th of 5th last year. And then they put it on the same place where it was taken. And this is a picture of that. So, sattupa hauskasti. Joo, en mä hoksannut, että se olisi sama päivä. Ja tässä on meidän sponsoreita.